mä aloitan. Ota mukava asento. Mulla on tässä 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tuotetta, jotka mä ostin tai joita mä sain Stokkalta. Ja mä kerron nyt taustatarinan tähän. Eli mulla on mun Marimekon meikkipussi. Ja siellä mulla on lähtökohtaisesti arkimeikki tarvikkeet, eli niitä mitä mä käytän melkein joka päivä. Lähtökohtaisesti en meikkaa joka päivä, mutta niin kuin ne perusjutut mitä käyttää, jos haluaa meikata. Mulla on tässä tää Stokkan lehti, jonka mä sain, niin mä vähän sivelen tätä taustalla. Ja mä oon sellainen ihminen, että mä haluan, että mulla on ne mun tuotteet. Yksi tuote, that's enough. Eli mä en niinku tarvi 5 eri sävyistä poskipunaa. Vaan mä pärjään yhdellä. Ja mulla onkin ollut se noin poskipuna varmastikin ja liian pitkään. Mutta mä koen, että se on edelleen toimiva ja hyvä. Eli vaikka se on vähän vanhempi ja siinä on se suositeltu käyttökuukausimäärä, niin olen kyllä ylittänyt sen. Mutta nyt mä jotenkin huomasin, että okei, toi mun CC-voide, mikä mulla on ollut, niin se ei oo ihan ollut oikein sävyinen ja se on vähän niinku loppumassa, tai no en mä nyt tiedä loppumassa, mutta vähän niinku vanha ja blää. Ja sitten mun ripsari, jota mä oon nyt käyttänyt, mulla on ollut 2, mulla on ollut se ruskea, joka loppui. Se loppui jo aikapäiviä sitten, että mä kokeilin Lumenen ruskeata ripsaria. Se oli tosi huono, siis niinku se oli huono. Ja sekin vähän niinku kuivu, milloinkaan mä olisin se ostanut. Ripsareissa se on kyllä erittäin tarkkaan, tyyliin se 9 kuukautta, puoli vuotta 9 kuukautta, kun alkaa huomaa, että okei. Alkaa niinku, että se vaan alkaa kuivaa ja vähenemään jotenkin se efekti ei ole sama. Ja mulla on ollut siis musta ripsari, jonka mä ostin silloin Istanbulin lentokentältä, eli siitä rupeaa olemaan kohta vuosi. Ja nyt mä huomaan sen, että okei, olisi tarvetta uudelle ripsarille. Mun kulmageeli on myös, mä oon käyttänyt Lumenen kulmageeliä, niin sekin on lopussa. Mä heitin se itse asiassa tänään roskiin. Ja sit mä oon miettinyt, ja myös sekin oli lopussa jälleen kerran Lumenen tuote, tää niin kuin concealer peitevoide. Eli mulla on niin kuin nää ihan perustuotteet loppunut. Ja mulla on ollut sellainen olo, että mä haluan kokeilla jotain uutta. Uusia merkkejä, vähän erilaisia tuotteita, joten päätin lähteä Stokkalle. Ja siis mä otin meikkivoiteista 2 testeriä. Joista mä sit päädyin siihen Shiseidoon, eli otetaan se ekana.
mutta siis joo. Eli tää on kevyt. Mä näytän sulle. Mä en halua mainostaa. Nyt tuntuu ihan niinku olisi joku influencer. Tässä on siis pumppu, mikä on hyvä. Ja minäpäs näytän sinulle. No toi ei oo ees pumppu. Puppaus. Mutta otetaan vaan tolleen vähän. Et sä nää. No näet sä. Noniin. Niin siis katso. Siis tää tuntuu ihan seerumilta. Tää oikeesti tuntuu siis todella ohuelta ja seerumimaiselta. Ja tää on ihan täydellinen color match mulle. Tässä ei oo hajuja. Siis semmonen pieni, niin kuin kosmetiikassa nyt yleensä on. Mutta ei oo semmoista parfyymituoksua tässä. Ja mä nimenomaan halusin sellaisen kevyen meikkivoiteen, koska mä oon käyttänyt CC-voidetta. Ja meikkivoide on paksumpi, niin sit mä olin silleen, että mä haluan jotain kevyttä ja semmoista kosteuttavaa, koska mulla on kuiva iho pintakuivuuteen. Prone to pintakuivuus, siis miten se niinku sanotaan suomeksi. Joten tää tuntui tosi hyvältä ja mä päätin mennä tällä. Musta tuntuu, että tän jälkeen mä kyllä haluaisin sitten meikkivoiteen nimenomaan luonnon kosmetiikasta, koska meikkivoide on kuitenkin se, mikä laitetaan iholle, siis suurimmalle alueelle. Ja tässäkin on siis SPF eli aurinkosuoja ja mä en niinku haluais käyttää kemiallisia aurinkosuojia, mitä on esimerkiksi just itse asiassa siinä Lumenen CC-voiteessakin on niitä kemiallisia suojia. Ja kun mä en halua käyttää niitä, koska ne on kemiallisia ja ne on jotakin keinotekoisia aineita, niin sit ne on siinä iholla, niin mä yritän tässä niin kun testailla, saada jotain testareita niin kun luonnon kosmetiikka-meikkivoiteista. Mutta mä muistan, että mulla on ollut se nuin meikkivoide joskus kauan aikaa sitten. Mä oon kuvannut myös sen kanssa. Mä muistan, että siinäkin se sävy ei ollut ihan oikee. Ja se oli kuivattava. Toki voi olla, että mun iho oli erilainen, mutta se oli kuivattava mun mielestä. Et periaatteessa sitähän voi ottaa jonkun niin kuin luonnon kosmetiikkatuotteen. Eli siis niin kun meikkaa töihin, niin luonnon kosmetiikka meikkivuoteen, jos haluu vähän niin kuin, kyllä mä oon oikeastaan meikannut vähän enemmän tänä syksynä jotenkin. On ollut sellainen olo. Ja sitten käyttää ehkä, no siis, kun mulla on tässä nyt se epäilys, että onko se luonnon kosmetiikkatuote yhtä laadukas ja hyvän tuntunen iholla kuin tällainen Shiseido'n 60 € meikkivoide, joten en tiedä. Ja siis nekin maksaa, luonnon kosmetiikka myös maksaa, joten en mä halua maksaa meikkivoiteista, joka ei oikeasti tunnu hyvältä ja näytä hyvältä. Mutta siis ehdota, kommentoi alas, jos sä tiedät jonkun sellaisen kosteuttavan luonnon kosmetiikka-brändin meikkivoiteen. Mut mä oon tykännyt, mulla on siis nyt tämä Shiseido'n meikkivoide ja concealer peitevoide löytyy nyt sitten Ole Henriksenin sarjasta. Ja tää nimi on tuttu, mutta en oo ikinä käyttänyt näiden tuotteita. Ja tää on nyt Banana Bright Vitamin C Stick. Eli tää on niinku tämmönen keltapohjainen peitevoide, joka miten se niinku sanotaan suomeksi? Siis niinku
tyyppisesti, että niinku mulla on just semmoista sinistä ja violettia tässä niinku silmien alla, niin vastaväri peitevoide. Tää on nyt ihan mun oma keksimä. Niin mä oon nyt tätä käyttänyt muutaman päivän. Mä en tiedä näkeeks tästä. Mutta tää on siis kellertävämpi. Tää ei oo semmonen niin vaalea. Tavallaan niinku perinteinen peitevoide on tarkoitus vaalentaa sitä, tasoittaa sitä silmän alusaluetta. Mutta se jotenkin tuntuu ehkä, että... No en mä tiedä. Siis mä halusin vaan testata jotakin uutta. Ja... Siis oon tykännyt. Mun mielestä tää on creamy. Semmonen niin kuin kosteuttavan oloinen. Tässä on sitä C-vitamiinia. Ja... Tätä mä oon nyt sit laittanut ensin vähän sormella taputellut ja sit päälle sitä meikkivoidetta. Joo. No sitten minä sain ilmaiseksi ekstra tuotteena Ole Henrikseniltä tämmösen C-vitamiiniseerumin. Siis todella pieni purkki. Tää on niinku mun sormen kokoinen purkki. Niin tää on kai oikeesti concentrated. Eli tässä on niinku 15% tätä C-vitamiinia ja sit jotain hyaluronic happoa 5%. Ja mä en tiedä, onks tää sit niinku joku testarikoko. Koska tää on ihan oikeesti tosi pieni tuote. Siis 7 milliä. Eihän tää voi olla se kokonainen tuote. En mä tiedä. Koska mun mielestä tässä oli kuitenkin tää daily. Apply evenly to face and neck daily. Joten mä oon laittanut tätä. Sen jälkeen kun on pessyt naama, niin heti ensimmäisenä testannut tän ja antanut imeytyä. Tää siis hoitaa paalta niin kuin tossa spa-hetkellä mainitsin. Mutta mä veikkaan, että se joutuu siitä, että siinä on niin sitä tiivistettyä C-vitamiinia ja sitä happoa. Mutta en oo silleen huomannut mitään erityistä ihossa. Ei oo mitenkään merkkä. Iho ei oo reagoinut tuohon mitenkään. Ja mä en oo ikinä kokeillut siis sellaisia oikeesti niinku pure vitamin C ampules. Siis semmosia niinku shotteja sitä niinku oikein tiivistettyä jotain vitamiinia tai muuta. Ja on ollut ajatuksena, että voisin kokeilla vaikka just Evolvelta tai mitäs niitä nyt on nähnyt. Mut joo, no sitten mä halusin sen kulmakeelin ja tätä mulle itse asiassa on nyt kulmissa. Mä oon laittanut vähän kulmakynää. Ja sit mä käytin sen lumenen vielä tänään ja heitin sen pois. Eli tämä tuli nyt sitten Madaralta eli Luonnon Kosmetiikka merkiltä Tinted Brow Gel. Ja tää on mun mielestä enemmän semmonen tahmasempi kuin lumenen. Eli tää ehkä pikkasen paremmin pitää kulmakarvat
sitten Madaralta sain testiin tällaisen Dermacollagen Night Source Sleeping Cream Actifill Peptide. Eli yövoiteen. Mä oon niin rakastunut siihen mun Evolven rasvan tuoksuun, että kaikki lähtökohtaisesti tuoksuu vaan pahalta. Tätä mä oon laittanut aamulla, kun mä oon pesty naamaa, niin tästä on jälleen kerran ei mitään ihmeellistä sanottavaa tästä. En oo siis aikaisemmin kokeillut. Mä vähän otan tosta. Ei tää siis mun mielestä ihan älyttömän paksu oo. Siis jos miettii, että tää on yövoide. No tulipas nyt vähän. Tässä on joku tietty tuoksu. Mikähän tässä on? Joku hedelmä. Tuo on niin ärsyttävää, kun ei tiedä sitä. Oi, katos, täällä on. En mä tiedä. Jotenkin niin semmonen hauska tuoksu, tai sit se on joku sekoitus. No mietin, onko tässä jotain niinku melonia. Tässä on kyllä paljon erilaisia asioita. Sunflower seed oil, limonene. Joo, siis ihan miellyttävä tuoksu. Ihan miellyttävä, joo. Että siis en mä tiedä. Joo. Mut oli ihan kiva saada testeri. Mitäpä vielä? Sitten on enää yksi. Aivan. Shiseido. Mä sain huulipunan meikkivoiteen mukana. Itse asiassa siinä oli Shiseidolla 20% alennusta. Joo. Eli siitä meikkivoiteesta sai vähän alennusta ja sitten sain vaan vielä kaupan päälliseksi tämmösen huulipunan. Sai valita värin. Ja mä nyt todella rohkeasti menin tämmöisellä niinku enemmän oranssinpunaiseen menevällä. Ja mä en tiedä kuinka vanhoja nää on. Onks nää niinku siis jotain poistotuotteita, siis mitä nää niinku on, vai onks nää vaan jäämiä, että tätä ei enää tilata, mut siis sitäpä just, että onks tää sit vähän vanhempi tuote. Eli tämä on Shiseidon. No, laitetaan lasit päähän. Nyt ei kyllä ihan oikeesti, no niin. Shiseido. Oota. Visionary, aivan. Joo, se oli siinä purkissa tai siinä paketissa. Visionary, eli Visionary Gel Lipstick. Tää on Volcanic 218. Ja mä testasin tätä silloin, kun mä sain tän. Mä laitoin tätä kaupassa ja tulin kotiin ja söin. Ja tää todella pysyy. Siis punainen huulipuna ja mä söin. Ja sitä oli vaan ihan vähän tosta keskeltä kulunut. Mutta siis todellakin tämä on, en tiedä mistä tää on tehty. Tää on tämmönen pieni päinen. Ja siis tää on tosi pehmeä. Eli siis ei kannata painaa hirveästi, koska musta tuntuu, että kun ekaa kertaa laitoin sitä, niin tätä saa laittaa kevyemmin kuin semmoista normi huulipunaa. Ja tää on tosi märän tuntunen ja semmonen
saa olla tarkkana. No, punainen huulipuna saa olla aina tarkkana. Mutta tää niin kun kuivuu huulille. Ja mä sanoisin, että tästä tulee vähän tämmönen tahmea. Vähän semmonen teippimäinen. Eli tää ei pysy semmosena märkänä. Eli nimenomaan kannattaa laittaa tarkasti, jos nyt sattuu jostakin ostamaan Shiseido Visionary Gel huulipunaa. Ja siis näköjään pysyy. Ja nytkin niinku tuntuu siltä, että tää ei liiku. Et kun se tavallaan teippimäisesti menee tuon huulelle, niin se pysyy siinä. Ja siis mun on pakko sanoa, että mä tykkään tosi paljon tästä niinku hiukset takana ja sinistä ja punaiset huulet. Tykkään. Mutta tämmöstä meikki-kosmetiikka-asiaa kävin päivittämässä. Ja luonnon kosmetiikkaa haluaisin harrastaa kyllä enemmän näissä meikkituotteissakin. Mä oon siis joskus mielestäni, no just silloin kun mulla on ollut se noin meikkivoide ja se poskipuna ja ripsarit, mulla on yleensä aina ollut kyllä ihan normi brändeiltä, koska mä jotenkin koen, että se ei jälleen kerran ole sama asia, kun se tulee niinku ripselle, kuin että se tulisi iholle. Totta kai mä oon aika herkkä myös silmiltäni, eli jos ei ole vaikka pitkään aikaan käyttänyt ripsaria, niin mä tunnen sen, että kun pitkästä aikaa laittaa pitkästä vaikka jonkun muutaman päivän on ollut ilman meikkiä, niin sit semmonen niinku mustan ripsarin niinku väsääminen tuon ripsiin ärsyttää vähän silmiäkin. Eli periaatteessa joku niinku luonnon kosmetiikkaripsarikin voisi olla ihan kiinnostavaa. Mä en yhtään muista, onko mä joskus kokeillut jotakin. Veikkaan, että on. Ja huulipuniakin. Mulla oli joku Bare Mineralsin huulipuna. Joo. Mutta siis niin kun loppusanoma on se, että mua lähtökohtaisesti ahistaa se valintojen määrä ja se tuotteiden määrä, että joo, mun mielestä niitä on liikaa. Ja kun niissä tuotteissa on oikeesti eroa, niin ihan samalla tavalla kuin mä olin kampaajalla ja puhuin just siitä, että uusien hiustuotteiden etsiminen on yhtä lailla vaikeaa, koska ne on isoja puteloita ja sit maksaa siitä joku 340 ja sit on silleen ekan käyttökerran jälkeen, että en mä tykkää tästä, että ei tää tee mitään. Tai tää on liian raskas mun hiukselle tai whatever. Niin testerit, kaikista eniten testereitä vaan, jos on mahdollista. Ja siis niin kun pikkujoulukausi, eli on niitä lahjasettejä, niin niitä kannattaa kyllä itselle toivoa ja ostaa, koska niitähän on kaiken maailman meikkisettejä ja semmosia, missä just voi olla niitä mini-size pikkukokoisia, mitä ei yleensä välttämättä edes oo. Joten pitäisi ehkä itekin nyt niinku muistaa toi ja katsoa, että olisiko joku setti joltain luonnon kosmetiikkaa